Tänä päivänä eräs ihmiskunnan suuresta haasteista on se, että meidän pitäisi jotenkin päästä eroon fossiilisista polttoaineista tai ainakin kyetä vähentämään niiden käyttöä merkittävästi. Tässä esityksessä käy läpi sitä, että miksi fossiiliset polttoaineet ovat niin ylivertaisia ja miksi niistä on oikeasti todella vaikea päästä eroon. Tämän käsittelen nimenomaan historiallisen kontekstin kautta, koska sen myötä oikeastaan on helppo ymmärtää, kuinka olemme tähän tilanteeseen päätyneet ja miksi tästä rimpuilu johonkin toiseen tilanteeseen on vaikeaa. Kun katsotaan fossiilisten polttoaineiden käyttöä, niin ainoa, millä oli ennen teollista vallankumousta mitään merkitystä, oli kivihiili, ja senkin käyttö oli hyvin paikallista ja verrattain vähäistä. Kivihiilen käyttö alkaa kuitenkin lisääntymään 1700-luvulla, ja 1800-luvun puolesta välistä alkaen se suorastaan lähtee eksponentiaaliseen kasvuun. Öljyä ryhdytään hyödyntämään merkittävässä määrin puolestaan 1900-luvun puolella, mutta varsinainen nopean kasvun vaihe alkaa sitten maailmansotien välisenä aikana. Maakaasua on toki hyödynnetty kauemmin, mutta toden teolla sen käyttö tulee yleistymään sitten toisen maailmansodan jälkeisenä aikana. Puhumme siis aikakaudesta, joka menee yksi yhteen teollisen vallankumouksen kanssa. Ja kun toisaalta tarkastellaan sitten aikaa ennen teollista vallankumousta, eli jos laitamme rajapyykin sinne 1700-luvulle, josta muuten tämä ranskalainen kuva on peräisin, niin sitä ennen työn tuottavuus oli kaikkialla verrattain alhaista. Jos työntä tehostavaa teknologiaa otettiin käyttöön, niin se oli aika harvoin sellaista, että se olisi toden teolla mullistanut taloutta. Toki tehtiin merkittäviä keksintöjä, esimerkiksi keskiajalla vesivoima saatiin käyttöön pajavasaroiden voimanlähteenä, mikä mullisti sitten raudan tuotantoa ja teräksen tuotantoa omalta osaltansa. Samalla myöskin esimerkiksi puutavaran käsittely tehostui, kun vesivoimalla toimivia sahoja otettiin uudella ajalla käyttöön. Näillä oli jonkin verran merkitystä, mutta yleisesti voi sanoa, että työn tuottavuus oli alhaista, teknologisten innovaatioiden merkitys verrattain pieni, ja toisaalta sitten kaikkialla ympärillä sellaisena rajoittavana tekijänä maatalouden pieni ylijäämä. Suuressa osassa maailmaa väestön valtava enemmistö, sen täytyi työskennellä maatalouden parissa, jotta kaikille olisi riittänyt ruokaa. Aivan tavanomaista oli se, että 80% monilla alueilla, yli 90% väestöstä tuotti itse oman ruokansa tai ainakin osan siitä. Tarkastellaan aikaa ennen teollista vallankumousta, niin lisäksi sellainen rajoittava tekijä talouden kehityksessä oli se, että oli suuria haasteita käydä pitkän matkan kauppaa. Ja ylipäätään teollisen vallankumouksen aikakauden näkökulmasta heikot kauppareitit ja kauppayhteydet tarkoittivat sitä, että alueet eivät voineet myöskään erikoistua, vaan mahdollisimman paljon piti pystyä tuottamaan paikallisesti. Tämä oli talouden tehostumisen kannalta ongelma. Jos palataan sitten ajassa taaksepäin, niin eräs Rooman valtakunnan suurista vahvuuksista oli nimenomaan Välimeren yhdistämä talousalue, jossa tämä alueellinen erikoistuminen oli mahdollista. Mutta ennen teollista vallankumousta kauppareitit olivat verrattain volyymiltaan verrattain alhaisia, maareittejä pitkin oli hidasta ja kallista viedä yhtään mitään. Käytännössä se tarkoitti, että maareittejä pitkin sitten voitiin kuljettaa kannattavasti ainoastaan kaikkein kallisarvoisinta tavaraa. Silkkitie hyvänä esimerkkinä vanhan maailman kauppareitistä, jonka kautta käytiin kyllä kaukokauppaa, mutta se tavara, mitä idän ja lännen välillä kannatti kuljettaa, niin sitä oli kovin vähän. Maareitit olivat itse asiassa rautateiden kehittymiseen saakka sellainen heikko lenkki kauppaverkostoissa, mikä osaltaan sitten taas pakotti siihen, että kaikkialla piti tuottaa sitä ruokaa, koska sen ruoan tuonti oli niin hankalaa. Toisaalta, kun katsotaan sitten, mikä sitten selitti talouden kokoa, niin tietysti tuotantoteknologiassakin oli eroja ja resursseissa ja osaamisessa, mutta se perusyhtälö oikeastaan oli se väkiluku. Mitä enemmän porukkaa teki töitä, sen enemmän sitten tuotantoa pystyttiin saamaan aikaiseksi, ja tämä päti melko lailla kaikkeen, ja reunaehtona oli sitten se
että porukkaa pystyy olemaan korkeintaan sen verran, mitä maatalous pystyi elättämään. Ennen teollista vallankumousta siis väkiluku kertoo hyvin pitkälle sen, että kuinka suuresta taloudesta oli kyse. Ja tähän osaltaan liittyy sitten se, että kun katsotaan maailman eri alueiden bruttokansantuotetta, niin vielä 1700-luvun lopulla Kiina ja Intian seutu olivat todella suuria ja suhteellinen osuus maailmantaloudesta suuri, mutta se perustui ennen kaikkea siihen, että alueiden väkiluku oli todella korkea. Tässä sitten yksi arvaus tai arvio maailman bruttokansantuotteesta ajanlaskun alun jälkeen. Ja tässähän me näemme hyvin, hyvin vaatimattoman kehityksen. Itse asiassa tämä muistuttaa hyvin pitkälle sitä, että missä määrin maailman väkiluku kasvoi tai kehittyi. Toki siinä oli sitten aaltoilua jonkin verran. Tietysti tällaisiin tilastoihin pitää suhtautua hyvinkin varauksella, mutta tosiasia on, että maailman bruttokansantuote ei juurikaan kasvanut, niin sieltä antiikin ajalta tuonne keskiajalle saakka, kunnes sitten keskiajalla alkaa sitten 1000-luvulta alkaen vähitellen kasvamaan. Kasvu on toki aiempaan nähden ripeää, mutta edelleenkin verrattain vaatimatonta, kun katsotaan sitä aikajännettä tässä 600 vuotta, millä tämä kasvu kasvaa, kasvu tapahtuu, niin onhan tuo aika vaatimatonta. Jos tuohon rinnalle laitettaisiin sitten väkilukua kuvaava käppyrä, niin se marssisi melko lailla käsi kädessä tämän kanssa. Tässä on sitten puolestaan kuvaaja, jossa näkyy primäärienergian lähteiden käyttö. Primäärienergian lähde tarkoittaa sitä siis sitä, mistä se energia niin kuin tulee. Ja näemme sen, että tämmöinen perinteinen biomassa siis, polttopuu ja niin edelleen. Tämän rooli on käytännössä niin kuin valtava enemmistö pitkälle tuonne 1800-luvulle saakka. Näemme, että hiilen osuus lähtee kasvamaan. Huomioarvoisahan tässä on tietysti se, että tämä perinteinen biomassa, kun sitä käytetään suuria määriä, niin tämä on tietysti koko maailman mittakaava, jolloin se Euroopassa liikkeelle lähtevä kehitys, eli 1700-luvulla lisääntynyt hiilen käyttö, niin se ei juuri vielä tässä näy, ennen kuin 1800-luvun lopulla lähtee sitten tämä hiilen käyttö voimakkaaseen kasvuun. Samalla tavalla sitten näemme tämän öljyn tulemisen, kun 1900-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä hyödynnettävissä olevaa öljyä löydetään tuolta Lähi-idän suunnalta, niin siitä lähtee sitten todella voimakas öljyn käytön lisääntyminen. Brittilaivastohan on näistä suurista käyttäjistä yksi ensimmäisistä, mutta se sitten öljyn suuri kasvu näkyy sitten toiseen maailmansotaan niin mennessä ja sen jälkeisenä aikana, kunnes sitten tulee tämä kaasu myöskin mukaan. Ja näemme tämän räjähdysmäisen kasvun ja huomaamme sen, että kun katsotaan tätä kuvaa ja sitten tässä on vuosi 2023, niin täällähän sitten tämä näiden käytännössä poltettavan materiaalin osuus on aivan valtavan suuri. Eli yksi perushaaste on tosiaan se, että tämä on tässä ajan kanssa kasvanut näin valtavaksi, kun siellä sitten näitä uusiutuvia energiamuotoja otetaan käyttöön, mitä näemme täällä tämä pienen pieni terävä kärki, niin se, että mitenkä tätä energian kulutusta voitaisiin saada sitten ympäristöystävällisemmäksi, niin haastehan on melkoinen, koska pääosa näistä käppyröistä nousee edelleenkin ylöspäin. Hiili on toki vakiintunut, sen osuus ei enää kasva, eikä öljynkään määrä juuri kasva, mutta kaasu vastaavasti sitten ottanut sen osuutensa tästä fossiilisten kasvusta. Eli fossiilisten kysyntä kasvaa tosiasiassa tilanteessa, jossa sitten tämä uusiutuvien määrä pystyy vaan leikkaamaan osan tästä kasvusta. Ja tästähän siinä oikeastaan on kyse. Katsokaapa tätä käppyrää. Nyt siinä on maailman bruttokansantuote ja tämä primäärienergian käyttö. Me näemme sen, että nämä menevät aivan samaan tahtiin. Käytännössä siis koko tämä teollisen yhteiskunnan elämäntapa ja talouskasvu ja muut perustuvat siihen, että me käytämme enemmän energiaa. Jos me haluamme talouskasvua, me käytämme enemmän energiaa. Kun siinä talouskasvu täällä kiihtyy 1800-luvun aikana, me näemme sen, että tuossa alemmassa käppyrässä alkaa se hiilen käyttö lisääntymään siinä samaan tahtiin. Öljy tulee mukaan ja aivan samalla tavalla.
Eli tämä on yksi niistä perusseikoista. Se, että meillä on ollut talouskasvua, meillä on teollinen vallankumous, olemme vaurastuneet ennennäkemättömällä tavalla. Tämä on tapahtunut käsi kädessä lisääntyvän energiakulutuksen kanssa, eikä tämä olisi millään tavalla muuten oikeastaan voinutkaan mennä. Ainoa, mikä tässä nyt on todettava, niin huomaamme sen, että talous näyttää kasvavan edelleenkin hyvin jyrkästi, kun tämä energiakokonaiskulutus ei enää samalla tavalla. Ja tästähän itse asiassa meillä on positiivisia esimerkkejä, että meillä on maita, jotka ovat pystyneet kasvattamaan bruttokansantuotetta lisäämättä energiankulutusta, tai BKT on kasvanut nopeampaa kuin energiankulutus, ja samaan aikaan meillä onkin myös lisääntyvä määrä maita, jotka ovat pystyneet kasvamaan talouden osalta, mutta samalla vähentämään merkittävästi päästöjä. Tästähän hyvä esimerkki ovat vaikkapa Ranska ja Suomi, joissa on panostettu sekä ydinvoimaa että uusiutuviin, niin näissä on pystytty painamaan todella alas niin aiempaa nähden sitten tämä päästöjen määrä suhteessa tuotettu energia ja päästöjen määrä suhteessa bruttokansantuotteeseen. Sitten taas ydinvoimasta voimasta luopunut Saksa, sehän on vuosikymmeniä Ranskan ja Suomen jäljessä, mitä tulee vaikkapa sähkön tuotannon hiilidioksidipäästöihin. Mutta tästä me näemme sen armottomasti, että talous on teollisen vallankumouksen mukana kasvanut energiankulutuksen tahtiin ja ei ole ollut mitään muita energiamuotoja relevantteina kuin nämä fossiiliset pitkään. Ja vaikka siellä se nyt se vesivoimakin on kohtuullisena siivuna, niin sen osuus loppujen lopuksi kokonaisuudesta on aika lailla vaatimaton. Tosiaankin nämä luonnonvarat ovat olleet helposti hyödynnettäviä ja niitä on runsaasti ollut saatavilla. Hiili, öljy ja kaasu, tämä kolmikko. Näissähän nimenomaan sitten tämä teknologinen kehitys on tuonut nämä relevanteiksi ja sitä kautta sitten ihmiskunnan käyttöön. Sitten jos katsotaan, että miksi sitten uusiutuvat ja muut eivät ole pystyneet niin kuin korvaamaan siinä määrin, mitä toiveita on ollut, vaikka moneltakin osin kehitys on ollut jopa yllättävän positiivista, niin huomioarvoisa se, että nämä fossiiliset polttoaineet ovat edelleenkin todella hyviä lähteitä. Korkea energiatiheys, niitä on helppo varastoa ja helppo kuljettaa paikasta toiseen. Nämä eivät oikeastaan päde minkään muun kanssa tämä koko kolmikko. Ja uusiutuvin keskeinen haastehan on se, että miten laitetaan sitten talteen sitä energiaa, kun aurinko paistaa tai tuuli puhaltaa, koska ne tuotantohuiput ovat eri kuin kulutushuiput ja kulutus on tasaisempaa kuin sitten tuotanto tällaisella. Samalla myöskin tämä fossiilisiin polttoaineisiin, mitä tulee, niin tuotantokustannukset on käytännössä lähes jatkuvasti alentuneet. Toki siinä on sitten esimerkiksi öljyn osalta käynyt niin, että osa näistä helposti hyödynnettävistä öljylähteistä on menetetty, ne ovat ehtyneet, niin silloin se on nostanut tietysti kustannuksia. Mutta kehittyvä teknologia on mahdollistanut sitten uusienkin resurssien käyttöönoton. Hyvä tai huono esimerkki näkökulmasta katsoen, niin on tämä arktisten alueiden tilanne, kuinka siellä sitten otettu käyttöön näitä uusia fossiilisia polttoaineita tai niiden reservejä. Kiitoksia. Mielenkiinnosta, laittakaa kanava seurantaa. Tässä lopussa sitten 4 videota, jotka liittyvät ympäristöhistoriaan ja sen aihepiireihin hyvin eri aikakausien osalta. Toivottavasti tämä vastasi sitten kysymyksen siitä, että kuinka nämä fossiiliset tämän asemansa oikein saavuttivat ja miksi niitä on sieltä vaikea karistaa pois. Kommentteihin voi sitten heittää palautetta, että jos on jotain aiheita, mitä vaikkapa ympäristöhistorian osalta juurikin haluaisitte kanavalla käsiteltävä, niin ehdotuksia otetaan ilomielin vastaan.